Kalastajaradio on kaikkien kalastuksen harrastajien oma podcast. Kalastajaradiosta kuulet vinkkejä erityyppisiin kalastusmuotoihin, missä kautta milloin kannattaa kalastaa ja mitä, kohtaat ajankohtaisia aiheita, vieraita ja monia kalastusaiheisia tarinoita. Kalastajaradion tuottaa Kalastajan kanava. Kalastajaradion Turun toimitus ja Niko Satto tässä terve. Tänään puhutaan vertikaali- eli pystyjigauksesta. Se on jigauksen muoto, jossa jigiä ei heitetä pyyntiin, vaan se lasketaan ja käytännössä venettä liikutetaan tavalla tai toisella sitten niin, että jigi liikkuu. Monet mieltää vertikaalijigauksen tällaiseksi luotainten avulla tapahtuvaksi täsmäkalastukseksi, välivesitäsmäkalastukseksi, mutta vertikaalijigausta voi harrastaa ilman mitään superluotaimia tai periaatteessa jopa ilman luotaimia kokonaankin. Ja tänään me puhutaankin nimenomaan tällaisesta tavallisesta vertikaalijigauksesta, jos näin voisi sanoa, eli pohjavertikaalista. No minkä takia vertikaalijigausta ylipäänsä kannattaisi harrastaa, jos on tottunut heittämään jigiä ja on heittojigit olemassa? Siihen on muutama hyväkin syy oikeastaan, ja yksi niistä merkittävimmistä syistä on, että oman kokemukseni mukaan se on tehokkaampaa kuin heittojigaaminen. Tietenkin aina voi kysyä, että täytyykö kalastuksen olla niin valtavan tehokasta, eikö se riitä, että se on kivaa. Mutta se on siis parhaimmillaan tuottaa parempia saaliita, ja siinä on aika vaivatonta käyttää aika isoakin jigiä, jonka seurauksena me ollaan kyllä meidän kaveripiirissä niin koettu, että varsinkin kuhat, joita pääasiassa sillä vertikaalilla pyydetään, niin on suurempia kuin heittojigaamalla. Toki yksi syy on se, että siinä tulee helposti käytettyä isompaa viehettä kuin heittämisessä, ja silloin se on luontevaa, että niin tapahtuu. Että jos kasvattaa heittojigin kokoa, niin kyllä silloin jossain määrin totta kai samaankin tulokseen pääsee. No, mitä se käytännössä tarkoittaa tämä vertikaalijigaaminen? Se tarkoittaa sitä, että jigi, jossa on selvästi suurempi paino kuin tavallisessa heittojigissä. Aika usein käytetään 25-40 grammasta painoa. Jotkut käyttää tämmöisessä täsmäjigaamisessa jopa 70 gramman painoa. Mutta tuollaisessa niin sanotussa pohjalinjan vertikaalissa eli vertsussa, niin me ollaan käytetty sellaista 30 grammaa plus minus 5 grammaa aika tyypillisesti. Sen painon idea on se, että se jigi, kun se lasketaan sinne pohjaan, niin vaikka vene liikkuisi, niin se ei ala valtavasti laahaamaan, vaan se on sillä edes suhtko pystyssä siellä veneen alla se jigi. Jos käyttää vaikka 10 tai 15 grammasta painoa, niin ongelma on se, että se jigi alkaa laahata, se jää kauhean kauas taakse ja sitten se pohjatuntuma katoaa siitä ja silloin ei tiedä enää missä korkeudella se jigi tulee, onko se pohjassa, välivedessä, lähellä pintaa. Ja niinpä se ei oikein toimi, koska silloin kun se kala on pääasiassa, varsinkin merellä, jossa me nyt tätä pääasiassa ollaan harrastettu, niin se on siellä pohjan tuntumassa se kala, niin silloin se nimenomaan se niin sanottu pohjalinjavertsu toimii. Tosiaan otetaan siis se noin 30 grammanen jigipää, siihen laitetaan se jigi, johon mä palaan hetken päästä tarkemmin, ja sen jälkeen se jigi lasketaan pohjaan. Ja tässä on yksi tärkeä asia on, että se vapa saa olla suhteellisen jäykkä. Mä palaan siihenkin myöhemmin, mutta nyt meillä on se painava pää, niin lasketaan se jigi pohjaan sen vavan avulla ja sen jälkeen varovasti nostellaan pienellä liikkeellä, vähän pomputellaan siinä pohjan yläpuolella, aina välillä kopsautetaan pohjaa. En tiedä, onko siitä hyötyä. Ei siitä ainakaan tunnu olevan merkittävää haittaa. Voi olla, että se herättääkin jonkun kalan, mutta se, minkä se ainakin tekee, niin silloin varmistuu se, että se jigi on siellä pohjan tuntumassa, kun sen välillä käyttää siellä pohjassa. No se, minkä virheen oikeastaan voisi sanoa, että aloittelija helposti tekee, on se, että se nostoliike on valtavan kova. Kaikuluotaimesta, varsinkin näistä live-laitteista, näkee helposti, miten korkea se jigin pomppu on siellä silloin, kun se jigi liikkuu tai sitä nostaa paljon, kun jo aika pienikin nosto vavalla, niin se nousee helposti vaikka 80 senttiä pohjasta, niin se on tosi korkea
niin kuin iso muutos tavallaan siihen jigiliikkeeseen, eli aika maltillista nostoa, aika rauhallista nostoa. Joskus on tavattu sanoa, että jos et tiedä mitä teet, niin älä tee mitään, koska se vene liikkuu, vene vähän heiluu, niin se jigi liikkuu aika sopivasti siellä muutenkin. No jollain tavalla se veneen pitää liikkua, koska tietenkin paikaltaankin voi sitten se vaan on pilkkimistä pikemmin kuin jigaamista, mutta että jollain tavalla sitä venettä pitää liikuttaa. Jos ei ole sähkömoottoria tai toinen ei ole valmis soutamaan siinä, niin silloin tietysti maltillisella tuulella sitä voi ihan tuulen mukanakin ajelehtia. Sehän muistuttaa aika paljon niin kuin venepilkintää silloin luonteeltaan. Mutta se paras tapa siihen on sähkömoottori. Se voi olla siis peräsähkömoottori tai keulasähkömoottori. Polttomoottori on siitä haasteellinen, että polttomoottorissa se nopeus nousee tosi helposti aika korkeaksi, jolloin pitäisi olla ainakin jonkinlainen ajoankkuri, ämpäreitä tai jotain, mitkä pitäisi sen liikkeen tosi pienenä. Kun jo tuommoinen vaikka neliheppainen peräprutku, niin se käy tyhjäkäynnillä niin lujaa, että siitä ei oikein tahdo tulla mitään. Se jigi ui liian kovaa ja sitten pitäisi olla valtavan painava pää, ettei se lähde laahaamaan. No, yksi, mikä on oleellinen asia tässä, on se vapa ja kela, tai kela ehkä niinkään oleellinen, vaan vapa. Kun se siima on suoraan alaspäin, siinä ei ole käytännössä yhtään löysää, niin se tärppi on tosi raju, varsinkin jos on vähänkin isompi kala, mutta pienenkin kalan tärppi on sillä raju, että se ei kovin löysällä vavalla tahdo tarttua. Kuha varsinkin on yleinen vertikaaliikauksen kohdekala, ja se on niin luinen suustaan, että se on vaikea saada sitä koukkua tarttumaan, niin silloin sellainen löysä vapa jättää tosi helposti sen tartutuksen heikoksi ja kala ei sit pysy kiinni. Niitä on sellaisia vertikaalijigaukseen tehtyjä vapoja, kaikki ei silti ole välttämättä hyviä, jotkut on liian löysiä, mutta että suhteellisen tosiaan jäykkä se vapa saa olla, tai siis oikeinkin jäykkä. Ei tietenkään mikään järjettömän raskas, ei mikään semmoinen 8-jalkainen haukimailla, vaan 6 tai 7 jalkainen, eli tuommoinen 180-210, 220 senttiä siihen haarukkaan, eli 2 metrin 2 puolta se voi olla, ja saa olla tosiaan kevyt, mutta varsin napakka vapaa. Siima saa olla tässäkin lajissa suhteellisen ohutta, koska se ohut siima halkoo paremmin vettä, eikä se jigi laahaa niin helposti. Eli itse esimerkiksi käytän 0,13, 0,15 siimoja. 0,13 on aika tyypillinen mulla käytössä oleva siima. Ja mä käytän itse haspelikelaan. Mun mielestä se on ergonomisesti parempi kuin hyrräkela tuossa vertikaalissa. Mutta se on tosi makuasia. Monet on ehdottomia hyrräkelan kannattajia lajissa ja kannattaa vaikka kokeilla, kumpi itselle on parempi. Mulle se tosiaan on se haspeli, ja mä käytän hyvin pientä haspelia eli avokelaa, eli tämmöistä niin sanottua tonnikokoista jigihaspelia. Mä olen saanut isojakin kuhia tämmöisellä peruspohjavertikaalijigillä, 8-9 kilonkin kuhat, niin kyllä se 0,13 siima ja tonnikon jigihaspeli niin ihan hyvin siinä pelittää, kunhan vavas on niin paljon ruutia, että se kalan saa tarttumaan ja sitä pystyy pitelemään, niin on se niillä muuten keveähköillä vehkeillä tullut ihan hyvin ylös sieltä. Sen siiman ja jigin väliin kannattaa myös laittaa peruke. Käytännössä mä oon käyttänyt kirkasta fluorihiilisiimaa eli fluorokarbonsiimaa. Mulla on 0,40-0,45 paksuisia fluorokarboneita. Semmoinen suhteellisen reilu pätkä, sanotaan niin kuin 30 senttiä, 40 senttiä, sellainen pätkä, sitä se kärsisi vähän katkoakin. Ja sitten ihan tollainen tavallinen viehelukko, mä en mitään leikareita käytä, se jigi ei sen vertaa pyörisi siinä vertikaalihommassa, että se tarvitsisi mitään varsinaista, niin kuin, tai ei tarvitsisi mitään leikaria, vaan tosiaan pelkkä peruslukko on riittänyt. Että vuosikausia olen sillä systeemillä kalastanut ja ihan hyvin on pärjännyt. Kyllä ne siiman katkeamiset käytännössä on tullut 97-8% siitä, että kalastaa esimerkiksi siltojen alla ja tällaisissa ryttöpaikoissa, niin ne jää kiinni ne jigit kalatärpeistä. Kerran tai pari on varmaan katkenut siima tai peruke. Ilmeisesti paremman kokoisen hauen tällätessä niin on
mennyt sillä fluorokarbon suoraan poikki, mutta on se tosi harvinaista ollut, että ainakin näillä vesillä, missä itse kalastan, niin hyvin on tällä systeemillä pärjännyt. No, jigi on tietysti myöskin oleellinen asia sen pään lisäksi, eli minkälainen se jigipyrstö on. Mä oon itse käyttänyt aika paljonkin tuollaista 5,75 tuumasta, eli noin 6 tuumasta, semmoista karkeasti 15 senttistä vertikaalijigiä. Niitä nyt tekee monikin valmistaja. Mulla on ehkä eniten ollut Lunker City-nimisen valmistajan jigejä, Savage-Gearinkin joitain, mutta paljon muita on. Paljon muitakin merkkejä on Mikadon jigejä, mulla on jonkin verran, ja varmaan niitä voisi luetella paljonkin, kun tulisi mieleen vaan noita todennäköisesti Relax, KP Baits ja Daivakin varmasti ja moni muu jigivalmistaja niitä tekee. Mutta siis semmoinen noin 15-senttinen aika ohut ja mikä tärkeintä, niin haarukkapyrstö. Eli vaikuttaa siltä, että semmoinen lapapyrstöinen jigi, joka silloin kun se ui tuollaisessa heittojigissä, se saa sitä niin kuin heiton jälkeen se ui reilumpia matkoja aina kerrallaan, niin se lapapyrstö toimii, mutta tämmöisen suhteellisen paikallaan olevaan pikkuhiljaa liikkuvaan jigausmalliin, niin se ei oikein se lapapyrstö tunnu toimiva. Eli semmoinen haarukkapyrstö, joka liikkuu pystysuunnassa ylös alas vähän ja aika maltillisesti, niin se tuntuu toimivan parhaiten. Viime vuosina mä oon kasvattanut sitä jigin kokoa 20 senttiin pääasiassa. Jonkin verran olen sellaisia 10-tuumaisia jigejä, eli 25,5 senttisiä, 25,4 senttiä, mutta noin 25 senttisiä siis toisin sanoen, niin sellaisia käyttänyt, ja niilläkin on kalaa tullut. Se ei ihan pientä kalaa tyypillisesti enää pyydä, mutta että isommalle toimii, mutta on huomannut, että se on ehkä hiukan liian iso, että paremmin tuntuu toimivan noin parikymmentsenttiset jigit, ja jotain siltä sitten väliltä sanotaan, että se 15-20 senttiä siihen haarukkaan, niin se nyt ainakin pääasiassa toimii. Vähän riippuu, minkä kokoista kalaa on odotettavissa, niin kannattaa vähän miettiä, että laittaako niin kuin, meneekö ihan pienellä jigillä vai vähän isommalla. Joskus toimii vieläkin pienempi, vaikka tällainen 4-tuuman, eli noin 10-senttinen jigi, ja tosiaan niin kuin siinä se haarukka karkeasti on 10-25 senttiin, jossa se 15-20 on se omasta mielestäni paras kokoluokka. Niissä jigien laaduissa, siinä jigikumissakin on jonkin verran eroa. Jotkut on tosi pehmeitä, jotkut on tosi jäykkiä. Esimerkiksi tämä mainittu Lunker City, niin varsinkin siellä 25-senttisessä koossa 10-tuumasessa se on aika jäykän tuntunen. Taas Mikado esimerkiksi, joita mulla on useampiakin, niin se on niin kuin 20-senttisenä, se on tosi paljon pehmeämpi, tosi paljon lötkömpi ja se tuntuu uskottavammalta, mutta onko se aina sitä, niin se on toinen juttu. Kalat sen sitten tietysti loppukädessä päättää, molemmilla on tullut ja samassa kokoluokassa, niin en ole välttämättä huomannut niin valtavan suurta eroa, että kyllä ne kumpikin hyvin toimii ja taatusti, niin kuin tuossa luettelin, niin monet muutkin merkit, eli jokainen löytää itse sen suosikin sieltä, toisaalta sen toiminnallisuuden taikka sen miltä se jigi tuntuu, onko siihen uskoa. Mutta sitten se värimaailma on myöskin sellainen, jolla voi olla tosi paljon merkitystä, kun omaa jigiä valitsee ja tietysti minkä kalakin valitsee. Värillä, tämä on ikuisuuskysymys, onko värillä merkitystä, ja joku tieteellisesti asiaa tarkastellut saattaisi sanoa, että ei voi olla ja kala ei sitä väriä tarpeeksi näe ja näin, mutta kyllä silti vaan tuntuu olevan merkitystä, että on päiviä, jolloin esimerkiksi kirkaskeltainen, tämmöinen niin sanottu chartreuse, vihertävän keltainen fluoriväri toimii selkeästi paremmin. Se ilmeisesti kuitenkin näkyy siellä veden tai pohjan tuntumassa paremmin. Toisinaan ihan musta, ehkä se luo sitä silhuettia, paremman varjon tai näkyy paremmin taivasta vasten. Sitten taas joskus tosiaan keltaiset, kirkkaan valkoiset toimii. Ja nämä on nimenomaan täällä esimerkiksi Saaristomeren sisäosien sameisvesissä. Sitten taas kun mennään tosi kirkkaisiin vesiin, puhutaan jostakin Savon mennään Puruvedelle,
jos on huippukirkas vesi, niin siellä tällaiset superkirkkaat fluorivärit ei välttämättä toimi ollenkaan, eli siellä taas tarvitaan sellaista hyvin maltillista kalankaltaista väriä, hopeista, vähän jotakin ruskehtavaa, vihertävää, sinertävää, tämän tyyppisiä. Eli ne löytyy ne omat värit tietenkin kokeilemalla ennemmin tai myöhemmin, ja myös niin kuin se, että luonnonväri voi sameissakin joskus toimia paremmin, eli joskus se ärsytysväri ei ole niin hyvä, vaan sen sijaan sitten ihan joku ruskea hopeinen tämmöinen Arkansas Shiner-tyyppinen väri toimii oikeinkin hyvin. Sen lisäksi, että siinä jigissä on se oma jigikoukku, niin mä teen aina lisään sellaisen telikoukun tai lisäkoukun tai stingerhookin tai miksi tästä haluaa sanokaan. Mä käytän fluorokarbonia siinäkin ja käytännössä niin, että jos mulla on vaikka se peruke on niin se niin sanottu puruperuke siinä jikin edessä, että jos se on vaikka 0,45 millistä, niin sitten mä laitan 0,40 millistä sen tapsin, jolloin se toimii tietyllä tavalla niin kuin sulakkeena, että jos se jää se telikoukku kiveen kiinni, niin sitten kun vetää, niin se lähtökohta, taikka yrittää sitä nykiä irti, ja jos joutuu vetämäänkin, niin silloin tavoitteena on, että se telikoukku jää sinne kiveen, mutta koko jigi ei mene pohjaan. Ja se on kyllä suhteellisen hyvin toiminut, eli suosittelen, että laittaa hiukan ohuemmaksi sen lisäkoukun tapsin siihen. Mä teen niin tosiaan, että mä sidon ihan fluorokarbonista sitomalla sen kiinteästi siihen ja sitten suhteellisen pieni koukku, joku 6 tai 8 koukku niihin 6-tuumasiin, 15-senttisiin. Sitten kun mennään vähän isompiin ikeihin, sitten mä saatan käyttää 4 koukkua, harvoin siitä suurempaa isossa jigissä. Ja mä sidon sen hyvin sinne taakse. Se ei kauheasti siihen jigin uintiin mun mielestä vaikuta, vaikka se on lähellä siellä pyrstöä. Mutta silloin kun se kuha on vähän huonolla syönnillä, ja miksei ahvenkin, joskus hänellä tulee ahvenia, ihan hyvänkin kokoisia ahvenia, se on vähän huonolla syönnillä, niin mitä taaempana se koukku on, niin sen varmemmin se kala tarttuu siihen. Joskushan kala hotkaisee sen koko jigi niin, että se on kiinni molemmissa tai pelkästään siinä jigipään koukussa. No sit mulla on sellaisiakin jigipäitä, mitkä on näistä haukisädeistä tuttuja, eli tämmöinen ruuvipää. Siinä, jos ei ole omaa koukkua ollenkaan, niin mä oon sit monesti tehnyt niin, että mä laitan sinne toisen kolmihaaran sinne pääpuoleen, mutta aina en tee sitäkään, että joskus mä pistän pelkästäänkin sen yhden telikoukun sinne perään, ja kyllä sillä melkein kaikki kalat siihenkin tarttuu. Et se on vähän aina kyseenalainen, että kuinka paljon sit haluaa, varsinkin jos niitä kaloja vapauttaa, niin kuinka paljon haluaa koukuttaa niitä kaloja, niin silloin mitä enemmän siinä on koukkuja, niin siinä vaikeampi sitä kalaa on. Tietenkin sit siitä koukusta irrottaa sen kauemmin, sen kanssa joutuu ähräämään siellä veneessä. Paikat, jossa tätä vertikaalijigausta voi harrastaa, niin ne on samanlaisia paikkoja kuin missä sitä heittojigaustakin harrastetaan. Et ei tässä tarvitse tehdä sen kummempaa niin kuin muutosta siihen käyttäytymiseen, vaan tosiaan samat paikat. Ja se mitä tuossa puhuin siitä tehokkuudesta, niin tällähän pystyy aika nopeasti haravoimaan isompia alueita kuin mitä heittojigillä. Ja pääsee siitä ankkuroinnin vaivasta tietenkin, ja sitten jos jää se jigi kiinni, ja varsinkin jos sähkömoottorilla liikkuu, niin se on aika nopeasti yleensä peruutettu vähän matkaa ja nyytty sitä ylös, ja monesti sen saakin pelastettu se jigi sieltä, että heittojigi kun jää heittäessä kiinni ja venes on ankkuri, niin aina pitää sitten joko yrittää se nykis sieltä pois tai irrottaa ankkuri ja sitten käydä hakemassa se jigi sieltä, tai yrittää hakea se ainakin. Mutta tosiaan ei tarvitse sitä eroa tehdä sen suhteen, eli silloin kun ne kalat on matalassa, keväällä varsinkin ne on matalammassa, niin silloin se tietenkin kalastetaan sieltä vertikaalillakin sieltä matalasta. Taas syksyllä, kun kalat on syvemmällä, niin silloin yhtä lailla pitää kalastaa syvemmältä. Se on hyvä muistaa sitten tässä se, että miten syvältä kalastaa, koska tämä on itse asiassa tämä vertikaalijigaus on tehokkaampaa ja helpompaa sieltä, kun lähdetään mennä sinne yli 10 syvyyksiin. Mutta sitten se täytyy muistaa, että nämä kuha ja ahven varsinkin on sellaisia, että niille se
paine aiheuttaa aikamoista haittaa, eli silmät pullistuu päästä, uimarakko tulee tuolta kurkusta ulos, niin käytännössä niitä kaloja ei oikein voi vapauttaa enää tai ei voikaan vapauttaa, jolloin pitäisi tietää se, ettei ainakaan ole alamittaista kalaa ja ottaa ne kalat, eli se ei ole tällaista catch and release-kalastusta enää sitten, kun mennään 10 tai syvemmälle. Joskushan selvästi huomaa, että ne kalat on tosikin syvissä rinteissä, voi olla 15-17 metriä, mutta silloin sitten se on sitten sitä ruokakalahommaa ja toivoo, että ei ainakaan alamittaisia joukossa. Jos alkaa tulla alamittaisia, niin sitten on vaan vaihdettava paikkaa, että semmoiseen alamittaisten massaan, jos menee ja niitä alkaa sieltä riuhtoon, niin ei olla oikealla asialla silloin. Tällaisen uuden lajin, kun vaikka tämä vertikaali-jikaus voi monelle olla uutta, sen aloittaminen vaatii aina jonkin verrankin sitä perehtymistä asiaa, ja nyt vaikka tässä selitetään tämä asia, niin se voi tuntua vaikealta. Tosiasiassa kuitenkin se on älyttömän helppo laji, ja ainoa mitä niin kuin oikeastaan tarvitsee tehdä on ostaa se riittävän raskas jikipää ja oikeanlaisia jigejä, niitä 6 tuuman noin 15 sentin haarukkapyrstöjikejä. Ja sen jälkeen tosiaan kun menee sinne jikipaikalle, niin pikkuhiljaa tiputtaa pohjaa. Ja sitä voi ensin vaikka harjoitella siinä, kun on ankkurissa. Tai jos nyt on parhaimmillaan niin, että on pieni tuuli ja vene ei juurikaan liiku, niin sitä voi vähitellen kokeilla siinä. Se tosiaan kannattaa varmistaa, että se jiki on siellä pohjassa välillä, mutta se ei saa laahata sitä pohjaa. Eli virheet voi olla se, niin kuin ehkä suurimmat virheet, jos näin sanoisi, niin on se, että se jiki laahaa pohjaa, se jiki pomppii liikaa, eli tekee liian rajoja vetoja, tai se ei käy ollenkaan siellä pohjassa, vaan se on koko ajan liian ylhäällä. Niin silloin aloitetaan siitä, että lasketaan se jiki tosiaan pohjaan, nostetaan varovasti ja tehdään pientä liikettä. Voi vähän värisyttääkin sitä, mutta ei vetoja. Veto on niin kuin, jos tekee vedon, niin tekee jo väärän liikkeen. Eli hyvin semmoista kevyttä nostoa ja kannattaa mielikuva harjoitella sitä itsekseen. Kokeilla vaikka siinä pinnan tuntumassa, niin että näkee se jigin, että miten se liikkuu sillä omalla nostolla, kuinka pitkä se nosto saa olla, miten voimakas se saa olla. Ja näin näkee se jigi, jos se on sellainen holtiton ja levoton se jigi, niin ei se kala todennäköisesti siihen ota. Eli siinä oppii sen semmoisen pehmeän ranneliikkeen, hyvin kevyen ja pehmeän liikkeen, jolla se jigi ui oikealla tavalla. Ja tosiaan kun harjoittelee sitä muutaman kerran siinä ja sitten sen jälkeen alkaa liikuttaa sitä venettä, millä tavalla liikuttaa, niin kyllä sitten se jyvä aika nopeasti löytyy. Toinen selkeä virhe, minkä tuossa on kaveripiirissä nähnyt, on se, että käytetään ihan liian järeitä lukkoja, perukkeita, paksuja siimoja. Se jigi alkaa laahata, tai jos se peruke painaa liikaa, niin se saattaa olla, että se painaa se jigi vähän väärään asentoon, se ui hassusti. Niin suhteellisen tosiaan kevyet lukot, ja niin kuin jigiäkin käytetään, että eihän jiginkään edessä käytetä mitään hirvittävän paksua lukkoleikaria tai paksua fluorokarbonia, eikä sitä heitetä millään haukisiimoilla, niin ihan sama juttu tässä vertikaalijigaamisessa on, eli ne samat vehkeet muuten toimii, mutta heittovavat on tyypillisesti notkeampia kuin mitä nämä varsinaiset vertikaalijigaamisen tarkoitetut ja siihen hyvin sopivat vavat. Vertikaalijigaamisessa sen lisäksi, että se on tosiaan parhaimmillaan tehokasta ja mun mielestä on antanut sitä suurempaa kalaa, sen lisäksi siinä on se mielenkiintoinen puoli, että se tärppi, kun se tulee suoraan siihen, siinä siimassa ei ole mitään löysää. Se on parhaimmillaan voi olla niin, että se siima on, taikka jiki on 1,5 metriä siitä veneen alla, siinä voi olla vaikka 2 metriä vaan siimaa, niin semmoinen ison kalan tärppi voi olla tosi raju siihen. Nyt kun aletaan olla myöhäisessä syksyssä, kalakausi alkaa ehkä pohjoisimmassa Suomessa olla, tai avovesikausi alkaa olla jo ohikin, niin yhä vaikeampi se päivän ottiaika, milloin se kala yleensäkään syö, se on monesti tosi paljon lyhyempi, ja sen lisäksi niin se jigin liikekin saa olla tosi maltillista. Sitten kun ollaan taas keskellä tai siellä alkukesässä
oikeastaan ennen kuin se vetouistelukausi alkaa niin, ja kyllä senkin aikana sitä kuhaa tavoittaa pohjasta. Silloin se voi taas olla vähän reilumpaa se liike ja jiki voi liikkua vähän nopeammin. Palaan vähän siihen telikoukkuasiaan vielä sen verran, että niitä on myös myytävänä sellaisia valmiita tapseja, lisäkoukkuja. Niitä on sellaisia, mitä pistetään renkaalla esimerkiksi kiinni. Tai sitten voi tehdä niin, että laittaa sen fluorokarbonilla, tai millä nyt ikinä haluakaan laittaa. Mä oon itse tosiaan käyttänyt fluorokarbonia, mutta voisin käyttää tuollaista metallivahvisteista ohutta lankaakin. Niin mä oon pistänyt sellaisen umpirenkaan, niin sanotun rigringin sinne kärkeen, ja sen sitten siihen jikipäähän niin, että lukko tavallaan lukitsee sen sinne paikalleen. Eli se pistetään sinne, pujotetaan siitä jikin silmukasta läpi, ja sitten kun pistää lukon kiinni, niin se ei pääse sieltä nousemaan ylös. Tämän virityksen hyvä puoli, että niitähän voi silloin tehdä valmiiksi useampi. Että jos käy niin, että se pohjatärpis katkeaa, niin silloin ei tarvitse sitoa uutta, vaan voi vaivatta tosiaan ottaa sieltä uuden, sen verran vaan ottaa lukon auki, ottaa sen jääneen rigringin ja todennäköisesti pätkän fluorokarbonia, joka siihen on jäänyt, niin ottaa ne pois ja pistää uuden vaan tilalle ja kotona sitten taas tekee uusia tapseja, kun on semmoinen hetki. Ihan pieni uistirengaskin käy, jos semmoisia rigringejä ei mistään löydy, mutta tämmöinen umpirengas on siitä tietysti hyvä, että se ei pääse vahingossa koskaan kiertymään sieltä se siima renkaasta mitenkään auki. Yksi mikä on, jos jotain tuollaista matalikkoa, vertikaalijigaa, niin se mikä siinä helposti käy, vaikka olisi karttaplotteri käytössä, niin se saattaa, jos on tosi pieni alue varsinkin, niin siinä saattaa helpolla käydä niin, että se sen niin kuin kadottaa sen matalan. Ja sen takia niitä on sellaisia, ainakin Rapala on tehnyt, voi olla muillakin, semmoinen kelluke, missä on narua ja lyijypaino. Sitten kun se lyijypaino heitetään, niin se kelautuu itse asiassa. Se on juuri niin suunniteltu, että se on sopivan kokoinen se lyijy, niin se kelautuu itsellään, se pyörii se kelluke siinä ja sitten se kelluke lakkaa pyörimästä. Ja sitten siinä on vielä sellainen, että siinä on valo, kun se kastuu, niin se johtaa sitten sähköä ja siihen syttyy pieni valo. Että jos pimeällä alkukesänkin pimeänä iltoina käy vertikaalijigaamassa, niin se auttaa sen, että hahmottaa, missä se kohta on, koska kun mennään hyvin hidasta vauhtia vaikka sähkökoneella, niin se plotteri harvoin pysyy perässä ja silloin käy helpolla niin, että se näyttää, että mentäisiin toiseen suuntaan, yhtäkkiä se taas kääntyykin ja voi olla vaikea osua niihin matalikoihin, koska ne voi olla aika pienelläkin alueella ne kalat ja yhtä hyvin tietysti syksymällä jostain rinteestä, kun niitä löytää, niin se merkkaaminen voi olla hyvä idea tämmöisellä fyysisellä kellukkeella. Muistaa vaan kerätä se sitten pois, ettei se unohdu sinne lillumaan. Muutenhan se vertikaalijigaaminen sitten tästä eteenpäin, niin kun kala on tullut, niin ihan samat manööverit on kuin tavallisessa jigaamisessa, eli samat haavit, työkalut, muut tarvitaan ja samalla tavalla koukkuviilaa tarvitaan joskus kuin normijigin kanssa, eli pitää vähän viilailla koukkuun, joka helposti siellä pohjakivissä tylsyy. Siinä oikeastaan kaikki oleellinen vertikaalijigaamisesta. Tosi moni omasta tuttavapiiristä, jotka on sitä vertikaalia lähtenyt kokeilemaan, niin ne ei ole heittojigaamiseen oikein enää palannut, eli on huomanneet, että se on hauskaa, se on tehokasta, kalan koko saattaa olla suurempi, sekin kun se jigi liikkuu aika hitaasti, niin se tosiaan se isompi, vähän epäluuloinen kala voi ottaa helpommin, kun se on saanut hetken tarkkailla sitä syöttiä siellä. Mutta se tuntuu vaan olevan niin toimiva malli, että enimmäkseen sit päätyy siihen eikä niinkään herkästi enää heittojigaamaan, mutta että on varmaan tilanteita, missä heittojigaaminen on tehokkaampaa ja onhan siinä oma viehätyksessä, totta kai siinäkin se tärppi tulee eri tavalla, mutta että kannattaa kokeilla, ei maksa paljon, varsinkaan jos on semmoinen vapaa, vähänkin napakampi vapaa jo olemassa, niin se ei vaadi kuin se muutama jikipää ja pari pyrstöä
Ja tosiaan enimmilläänkin sitten se vava, jotka ei nyt mitään älyttömän kalliita edullisimmillaan ole, niin sitten pääsee kokeilemaan. Ja voihan sitä vähän notkeammalla vavalla kokeilla, näkee miltä se tuntuu, löytääkö siihen systeemiin. Mutta jos se oikein notkea on se vapaa, niin sitä on vähän vaikea saada järkevästi liikkumaankaan sitä vertikaali-jigiä siellä. Eli kyllä siinä niin hiukan saisi olla jerkkuu siinä vavassa, niin kuin sanotaan. Mutta suosittelen kokeilemaan. Ja mukavaa aina, jos löytyy uusia harrastajia, jotka kokeilee uutta lajia ja löytää jonkinnäköisen kipinän siihen. Kiitoksia tällä erää ja toivotaan tuloksekasta vertikaali-jigaussyksyä. Moro! Kalastajaradion mahdollistaa maa- ja metsätalousministeriö ja kalastonhoitomaksuvarat. Lisä- ja yhteystietoja saat osoitteesta www.kalastajakanava.fi/kalastajaradio.